Tervetuloa Touhu TV:n uutisten pariin. Tervetuloa minunkin puolestani. Hyvän mielen viikkoa vietettiin viikolla 17. Viikko avattiin Joensuussa lauantaina 21.4. Esko Rahkosen viihdekonsertilla sekä Hullun haiskoilla iltamilla. Tilaisuudet järjesti Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki ry. Tiistaina 24.4. Suomen mielenterveysseura järjesti Joensuussa taiden mahdollisuutena tapahtumia mielessä ja tilassa tapahtuman. Mukana olivat kuvataiteilijat Soili Koistinen ja Teija Lihavainen sekä valokuvaajat Kari Hyttinen ja Kaisu Häkkänen. Yhteisötalo Kotikievarin vihkiäiseen vietettiin torstaina 26.4. Karjalan talon kellarisalissa Joensuussa. Y-säätiön Joensuun Niinivaaralle rakennuttama yhteisötalo Kotikievari tarjoaa tuettua asumista 21 mielenterveyskuntoutujalle. Talon asukkaat ovat normaalissa vuokrasuhteessa Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki ry:hyn, joka on vuokranut asunnot Y-säätiöltä. Joensuun kaupunki ostaa mielenterveyden tuelta tukipalveluja talon asukkaille. Marraskuussa 2006 toimintansa aloittanut Kotikievari on ensimmäinen tämän tyyppinen asumismuoto Pohjois-Karjalassa. Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuen toiminnanjohtaja Raimo Matikainen toivotti juhlavieraat tervetulleeksi tilaisuuteen. Yhteiskuntamuutokset on joskus hyvin hitaita. Mutta tällä kertaa meillä täällä Joensuussa ja Joensuun seudulla on ollut vähän tuuriakin mukaan. Joskus huonot asiat näyttävät hyviltä ja toisinkin päin, mutta tällä kertaa meillä on monta tämmöistä yhteensattumaa, johon tämä Y-säätiön puuhaama ja Joensuun kaupungin ja Oskalan mielenterveyden tuki ry:n ja omaisjärjestön yhteinen hanke osuu, niin voisi sanoa, että tämä on ehkä tuhannen taalan paikka. Päivän yllätysvieraana oli trubaduuri Seppo Laaksamo, joka esitti tilaisuudessa Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuen 35-vuotisjuhliin säveltämänsä ja sanoittamansa PS Kerho-nimisen musiikkikappaleen. Kaiholasta kaikki alkoi vuonna 71. PS Kerhoks muuan popo tuli ristityksi. Vapautta peräsi, yhteishenki heräsi, retkiltä ja kokouksista voimaa keräsi. Juhlapuhujana oli Mielenterveyden keskusliiton puheenjohtaja Pekka Sauri. Koti on ihmiselle tärkeä paikka. Oma asunto, mielekäs asuinympäristö ja riittävät tukipalvelut silloin, kun ihminen niitä tarvitsee, ovat välttämättömiä henkisen hyvinvoinnin ja selviytymisen kannalta. Kotikievarin asukaspuheenvuoron käytti Anna Tiilikainen. Jokaisena asukkaana on omat asunnot ja meillä on myös yhteiset tilat. Siellä on muun muassa ruokasali ja oleskeluhuone. Meillä on myös yhteisessä käytössä tietokoneet, joissa on nettiyhteys. Y-säätiön puheenvuoron käytti toimitusjohtaja Hannu Puttonen. Niin tilanne johti siihen, että laitokset häipyivät tai paikkamäärä tippui tämän päivän, sen aikaisesta 20 000 tämän päivän 4 000 paikkaan. Mutta vastaavasti erilaisten kuntouttavan asumisen paikat ja avohuollon paikat ne eivät kasvaneet juuri ollenkaan. Tilaisuuden musiikillisesta annista vastasi Kipsi Pratos. Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Vaihdan farkut verkkarihousuun. Kotiseudulle Pohjois-Karjalaan, juo kaljaa auringon nousuun. Kirjailija Eeva Tikka oli omaiset mielenterveystyön tukena Pohjois-Karjalan yhdistyksen nojatuolivieraana tukituvalla torstaina 26.4. Samana iltana Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki järjesti Eurooppa-keskustelun, jonka aiheena oli aikamme kiire. Tilaisuudessa olivat alustajina ja luennoijina Pekka Sauri Mielenterveyden keskusliitosta, toimitusjohtaja Kyösti Kakkonen, elokuvaohjaaja Markku Pölönen, toimitusjohtaja Kristiina Hätinen, taiteilija Anna-Liisa Alanko ja kouluttaja Melodi Karvonen.
Mielenterveyden keskusliiton vertaisvoimakäyttöön projekti järjesti perjantaina 27.4. Joensuussa teemapäivän, jonka aiheena oli onko sosiaalinen yritystoiminta eettistä. Tilaisuudessa julkistettiin sosiaalisten yritysten valtakunnallisen työhyvinvointikyselyn tulokset. Päivän aikana käsiteltiin muun muassa sosiaalista yrittäjyyttä voimavarana sekä työhyvinvointia sosiaalisissa yrityksissä. Mielenterveyden keskusliiton kouluttaja Mika Vuorela luennoi tilaisuudessa aiheesta Hyvä mielenterveys yrityksen menestystekijänä. Outokummun mielenterveysyhdistys Välke ry:llä oli avoimet ovet koko Hyvän mielen viikon ajan. Ohjelmassa oli muun muassa elokuvia, levyraati, erilaisia tuoteesittelyjä, Hyvän mielen kävely, hierontaa ja jalkahoitoa sekä simaterassa. Hyvän mielen viikon päätti lauantaina 28.4. Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuen järjestämä hyväntekeväisyyshuutokauppa, jossa meklarina toimi Raimo Höyry Häyrinen. Pohjois-Karjalaan laaditaan ensimmäisenä Suomessa maakunnallinen hyvinvointialan järjestöstrategia. Strategian tavoitteena on tehdä näkyväksi maakunnan järjestöjen toteuttamaa hyvinvointityötä ja hakea välineitä julkisen, kolmannen ja yksityisen sektorin väliselle yhteistyölle. Strategia toteutetaan Pohjois-Karjalan maakuntaliitossa ja sen on määrä valmistua syyskuun loppuun mennessä. Itäinen tiimi järjestää Kiteellä ATK-jatkokoulutuksen. Koulutus alkoi 24.4. ja päättyy 8.5. Mielenterveyden keskusliiton järjestämä kuntoutuskurssi miehille teemalla luonto ja liikunta pidetään Hyvärillä matkailukeskuksessa Nurmeksessa 11.6. välillä 16.6. Hakuaika kurssille päättyy 11.5. Kurssia koskeviin tiedusteluihin vastaa Mielenterveyden keskusliitosta Jonna Siikamäki numerosta 0965 65 77 329 tai Kuopion aluetoimiston yhteydessä toimiva tietopalvelu Propelli numerosta 0173695081. Tässä olivatkin tämänkertaiset Touhu TV:n uutiset. Hei hei! Hei vaan! Peskerho vahvistaa psyykepuolen kuntoon. Nostettua siten saapii oman arvon tuntoon. Vertaistuki hyväks on, jos mielenterveys horjuu. Toverukset kohtalon näin masennusta torjuu. Maanantaisin tavataan silloin.